huikeat tekemistä, niin kyllä tällaisessa haluaa olla messissä. Erittäin tyytyväinen siihen, että on saatu näin paljon yhteistyökumppaneita mahdollistamaan tätä. Joo, kyllä yhteistyökumppaneihin tulee suhtautua siten, että ilman heitä ei ole mitään. Että he mahdollistaa tämän uran alkuvaiheen ja myöskin tietysti matkan varren. Urheilijayrittäjyyden ytimessä. Tervetuloa Urheilijayrittäjyyden ytimessä videosarjan pariin. Meikäläinen on Konsta Kurikka. Meikäläinen manageri Vänskä ja tuttuun tapaan Kapitaano Janne myöskin mukana tänään. Ja tänään oikeastaan minulle hyvinkin lempilapsiaiheesta tullaan puhumaan, eli kumppanimyynnistä. Ilman sitä ei ole mitään, ainakaan ura-alussa. Jos tätä vähän pohjustaa, niin pelaajasopimukset tai palkintorahat on niin paljon pienempiä siinä ura-alkuvaiheessa, että ellei sulla ole sitten miljonääri isää tai äitiä tai kummisetää tai jotain naapurin Erkin firmaa, joka rahoittaa kaiken, niin tämä on asia, mikä pitää keksiä kuntoon. Mitä toi terminä ehkä sulle meinaa, tai miten sä koet? No, kumppanimyynti, ekana tulee mieleen, että se on sun sitä ydinosaamista ja myöskin se, että he mahdollistaa tämän uran alkuvaiheen ja myöskin tietysti matkan varrella, niin ne on ensimmäiset ajatukset, mitä tästä tulee mieleen. Joo, yhteistyökumppaneihin tulee suhtautua siten, että ilman heitä ei ole mitään. Kyllä. Käytännössä. Ainakaan siinä ura alkuvaiheessa. Se, että miten mun mielestä kannattaa lähestyä siinä ura alkuvaiheessa, niin sehän on vähän, nehän on fiilispäätöksiä, että laittaako tämä paikallinen K-Marketti nyt sen 400 € tuohon, että saa ostettua lounaita kisamatkoilla tai vastaavaa, sehän on tämän tyyppistä. Ja sitten niitä vaan pitää saada massana paljon, koska sitten jos meillä on someseuraajia 500 ja ei ole mitään hirveämpää lehtinäkyvyyttä tai niin kuin isompaa näkyvyyttä, ne kilpailut on niin pieniä, ei ole TV-näkyvyyttä, niin eihän siinä oikeasti ole mitään isoa markkinoinnillista kulmaa. Ne on fiilispäätöksiä. Mutta sitten kun se menee eteenpäin ja sitä rahaa tarvitaan enemmän, niin tietysti tämä on niin monisyinen jakso tulee olemaan, mutta siihen liittyy se, miten sun pitää kasvattaa sun näkyvyysmittareita, miten sun pitää pystyä vaikka käydä puhumassa yrityksissä, miten sinun pitää pystyä hyödyntämään sun heittokättä eri asioissa, että se 400 € tai 200 € muuttuu vähän isommaksi. Ja silloin siellä alkaa tietysti olla jotain myytävää. Ehkä semmoinen, jos miettii näitä kumppanisopimuksia, nosta joku keissi esiin, mikä sulla on jäänyt mieleen, joku vähän hassumpi tai erikoisempi osa jotain kumppanuutta, kun on pitänyt heittää, tai jotain vastaavaa. No mä voisin heittää tähän alkuun ihan vaan, mikä oli niinku eka semmoinen kumppanuus Ville Beinon kanssa. Piettiin lippisarvonta ja se sai erinomaisen vastaanoton. Siinä oli paljon tykkäyksiä, paljon kommentteja, paljon osallistujia, hyvä arvonta. Ja sitten tulee mieleen myös tuosta alkuvaiheesta Ahoy Strike Show. Eli siinä käytettiin sitä heittokättä. Et mä otin kävin ostaa Espanjassa paikallisesta marketista niin kokistölkin ja monella heitolla saan sen kokistölkin paskaksi ja arvottiinko me pallo tai joku tämmöinen tuote Ahoy lippis tai jotain nimmarilla ja se oli hauska. Sitä oli hauska toteuttaa. Mä menin aina Espanjassa johonkin vähän hiljaisemmalle kujalle ja heittelin siellä niitä kokistölkkejä paskaksi, niin se oli ihan hauska. Just näin. No tässä me oltiin jo vähän tuotteistamisen maailmassa ja että minkälaisia ne tuotteet on, mitä ostetaan, mutta sitten oikeastaan me voitaisiin käydä tähän väliin kuuntelemassa nopeasti Ahoin Petteriltä vähän siitä, että minkälaisia ne syyt on, että joku kumppani lähtee sun mukaan. Puhun nyt sen yrityksen potentiaalisen kumppanin brändistä. Se on matkalla aina jonnekin. Jotakin ne haluaa saavuttaa. Ne uusia kohderyhmiä, muuttaa mielikuvaansa, että se nähdään eri tavalla se brändi. Niin miten se urheilija pystyy auttamaan siinä? Joko se urheilija vie sen brändin mukana johonkin mielenkiintoiseen ilmiöön, yleisöihin, tai auttaa vaikka tuo nuoruutta esimerkiksi siihen myös sen brändin imagoon. Eli jotain yhteistä pitää löytyä sen urheilijabrändin ja sen kumppanin brändin, joku asia siellä on päällekkäin, mikä niitä yhdistää. Ja se pitää löytää. Se on tavallaan se vaihdannan väline siinä sitten loppujen lopuksi, minkä kautta vaihtuu rahaa. Ja sitten kun niitä yrityksiä tuohon saadaan, niin kun nekään ei tule sinänsä ihan itsestään, se on saakelin raskasta myyntityötä. Monesti se ehkä ura alkuvaiheella olevilla urheilijoilla, tämä on stereotypia, mutta siellä on isä managerina, isä ei ota mitään rahaa siitä. Mä voin sanoa, mulle on kerran tarjottu yhtä MM-mitallista hiihtäjää mun manageroitavaksi.
Ja me käytiin siitä vähän keskusteluja ja mä kerroin paljon, mä ottaisin siitä sitten niin kuin fyffeä. Ja sitten hän totesi, että ei hän ota, ei tää ole kyllä hyvä, kun toi iskä hoitaa näitä, ei se ota mitään. Se, että otatko sä 5 tonnia, mistä kukaan ei ota mitään välistä, vai otatko sä 50 tonnia, mistä joku ottaa 20 pinnaa välistä, niin mun matikalla ainakin se on parempi se toinen. Joo, mun mielestä sitä ei saa ajatella kulueränä tai tavallaan semmoisena pahana, vaan että se on kuluerä, mikä sun pitää sijoittaa siihen, että sä saat ammattilaisen tekemään sitä. Kyllä. Ja oikeasti, kun sehän menee niin, että toivottavasti se päästään myymään verkostoihin jollekin tuttaville, jos ei, niin sä teet jäätävän pitkän listan yrityksistä, mihin sulla on joku idea. Sä otat puhelimen käteen, soitat ja kerrot, millä aiheella sä oot liikenteessä, keksit keinon saada palaveri sopimaan. Sanot, että vaikkapa näin, että mä äsken Juho Kurikan konstan managerin morjesta, hei, onko konstatuttu sitten jollekin on, jollekin ei. Sitten pitsaat ihan hulluna se idea. Mulla on yksi ihan jäätävän hyvä idea, mikä sopisi ihan sikahyvin teidän brändiin. Ja liittyy siihen, että se kaveri heittää 150 palloa. Se on ihan pakko päästä kuulle, että otatko mut vastaan ensi viikolla. Sitten se ottaa tai ei ota, sulle ei todennäköisesti edes ole vielä sitä valtava hyvää ideaa siinä vaiheessa, mutta sitten kun sä saat niitä palavereita, sitten sä keksit siihen mennessä sen sun huippuhyvän idean, menet sinne, siellä on parhaassa tapauksessa markkinointijohtaja ja henkilöstöjohtaja ja ne on ihan osaavia ihmisiä, ketkä kuuntelee myyntimiesten juttuja ihan riittävästi muutenkin ja sitten koetat tehdä niitä diilejä. Siis totahan se kumppanimyynti niin kuin itsessään on. Ja toi on yksi aihe myös, mitä harva ajattelee, kuinka paljon niiden päättäjien puhelin soi näistä samantyyppisistä puheluista. Ja tähän me voitaisiin kans käydä ottaa ehkä parilta meidän yhteistyökumppanilta nopeat kommentit, koska he tietää paljon se puhelin soi. Kyllä. No yhteydenottoja meille tulee aika paljon, jos jonkinnäköisiä. Ehkä sponsorointiin liittyen ei ehkä niin paljon. Mutta mikä sitten taas ehkä erottaa ne hyvät ja huonot yhteistyöehdotukset, niin siellä on tarkoitusperä, se ajoitus sekä sitten taas semmoinen yksilöllisyys, mikä siinä on. Et miten paljon se tuottaa, minkälaista lisäarvoa se tuottaa erinäisille sidosryhmille ja meille, ja sitten taas toisaalta, miten se ajoitus kohtaa sitten, kun mietitään meidän omaa toimintaa. Robert Tarkkanen, me ollaan täällä kultasmestari Tarkkasella tällä hetkellä, eli me tehdään tällaisia custom-koruja, timanttikoruja, kihlavihkisormukset on meillä iso juttu ja muutenkin ihan mitä vaan timantteja ja kultaan liittyvää. Ja 70 vuotta ollaan tosiaan tehty täällä koruja, 3. polvessa mennään. Ja no paljon tulee yhteydenottoja, että niinku joka puolelta erinäisiä juttuja, kun korut kiinnostaa, kysytään. Baseballista aina joskus seurannut, että siinä käytetään paljon koruja ja sitä tarina oli niin mielenkiintoinen ja sitten kun kävit tässä, niin usko miehen kyllä heräsi, että on niinku tekemisen meininki ja niinku tässä on ihan huikea tekemistä, niin kyllä tällaisessa haluaa olla messissä ja ei ollut epäilystäkään eikä tällä hetkellä kadu sekuntiikaan. Hyvä. Ja tässä maailmassa meidän yksinkertaisesti vaan täytyy voida luoda luovia konsepteja ja kontaktoida paljon tahoja, että niitä kumppaneita saadaan. Ehkä sä oot ollut joukkueurheilussa, tai sä oot nykyäänkin joukkueurheilussa, mutta se on vähän eri toi baseball. Jos mennään pesikseen, silloin Jymyllä oli yhteistyökumppaneita, sponsoreita. Nyt sulla on yhteistyökumppaneita, sponsoreita. Miten se suhtautuminen, muuttuuko se jotenkin noihin kumppaneihin? Onko se vähän erilainen? No joo, kyllä se on tässä, mitä mä nyt teen, niin paljon niin kuin henkilökohtaisempaa. Että tavallaan mä oon vastuussa niistä yhteistyökumppaneista ja heidän sisällöistä kuitenkin loppujen lopuksi. Niin kyllä se on niin kuin paljon henkilökohtaisempaa. Että mä teen ne sisällöt ja minä olen se mainoskasva. Että joukkueen mukana se on vähän niin kuin, että se sponsoroi joukkuetta ja jokainen vuorollaan kantaa se oman kortensa kekoon, mutta tässä niin kuin meikäläinen on se päätähti, niin kyllä se sillä tavalla muuttaa sitä. Kyllä. Ja ennen kuin oikeastaan mennään tuohon, myös se juridinen asemahan on hyvin erilainen. Ja voitaisiin ottaa Hannekselta pari sanaa siitä tähän väliin. Kyllä. Eli mä oon asianajaja Hannes Männistö, mä tuun semmoisesta toimistosta kuin asianajotoimisto Pekka Männistö Oy. Mä oon siinä osakkaana ja toimitusjohtajana tällä hetkellä. No kyllä se juristin silmin rakentuu ehkä ennen kaikkea siihen, että se yhteistyön pelisäännöt on selvät. Eli se lähtee oikeastaan liikkeelle siitä sopimuksesta, että molemmat osapuolet ymmärtää, että mistä sovitaan, mitä sä saat siinä sopimuksella, mihin sä oot velvoitettu sen sopimuksen myötä. Se on niin kuin se ihan lähtökohta, mistä sitä hommaa pitää lähteä rakentamaan. Sitten sen jälkeen tietysti sen sopimussuhteen aikana, niin mun mielestä on todella tärkeää ihan juridiselta kannalta ja riidanratkaisun kannalta, että se keskusteluyhteys on koko ajan hyvä.
Sille ehkäistään niitä riitoja. Se on paljon parempi tapa keskustella kuin uhkailla oikeudenkäynnillä tai vedota johonkin sopimuksen pienellä präntättyyn tekstiin. Et ne on mun mielestä ne peruskulmakivet ihan juridiikan kannalta, mitkä siinä on sopimussuhteessa ja toisaalta itse siinä sopimuksessa tärkeitä asioita. Niin myöskin toi, että kun sinä itse henkilökohtaisesti, ensinkin se, että me saadaan kumppanimyyntiä, se on vasta yksi vaihe. Sitten meidän pitää toteuttaa niitä sisältöjä, jos me halutaan joskus saada lisää kumppanimyyntiä siihen yritykseen, niin se kaikki henkilöityy aika lailla sinuun. Minäkin voisin juosta karkuun, jos joku menee päin hemmettiä, mutta sinä et. Joo, näinhän se menee. Sitten myöskin se on taas palataan siihen yhteydenotteen määrään, miten paljon niitä tulee. Se, miten ammattimaisena se tekeminen näyttäytyy siinä vaiheessa, kun niitä diilejä solmitaan. Meillä on ollut onnettomuudessa, että meillä on ollut Ahoi siinä alussa tekemässä meidän kanssa sen brändityön, loistavan pohjan. Sitten me ollaan päästy tekemään superammattilaisten kanssa Solamedialta yhteistyötä, myyntidekit, miten sitä pohjabrändiä on viety sieltä eteenpäin ja jalostettu kaikkea, mikä näyttäytyy yhteistyökumppaneille. Sofia, joka on todella taitava näissä graafisissa asioissa sun muissa. Me ollaan saatu sikana kiitos yhteistyökumppaneilta, että toi on ammattimaista toi tekeminen ja tähän on niinku kiva lähteä mukaan tähän hommaan. Niin, jotain kiitostyyppistä meininkiä, tuleeko sulle mieleen niin ehkä just tuon kumppaneiden suuntaan? No joo, ehdottomasti, että erittäin tyytyväinen siihen, että on saatu näin paljon yhteistyökumppaneita mahdollistamaan tätä matkaa. Erittäin iso kiitos kaikille kumppaneille, ketkä on ollut tässä mukana. Ja myös pakko kiittää äijää siitä työstä, mitä olet tehnyt. Ja myös siitä pitää ehkä korostaa tässä sitä, että meilläkin on aika selkeät sävelet, että mitä me lähdetään myymään, mitä tuotteistamaan. Ja sä tiedät aika hyvin lonkalta, että mitä me pystytään tuottamaan ja miten se ei syö siitä urheilusta, koska kuitenkin kaikkein tärkeä asia tässä on vielä se mun ura ja se urheilu, niin että ne ei myöskään ne yhteistyösopimukset syö sitä ja syö liikaa sitä aikaa. Että ne on semmoisia sisältöjä, mitä on helppo tuottaa ja ne pyörii myös paljon siinä tavallaan treenaamisen ympärillä, mitkä tulee aika luonnostaan. Niin siitä myös iso kiitos äijälle. Näin se vaan menee. Kumppanimyynti, ilman sitä ei ole oikeasti mitään. Se vaatii raakaa duunia. Suomessa on aivan yksittäisiä urheilijoita, ketkä inboundina vetää sen kumppanipottinsa kasaan, eli että heille tulee yhteydenottoja isolta yrityksiltä, että päästäisikö mukaan. Se raaka todellisuus taustalla on se, että sitä myyntiä pitää tehdä ihan helkkaristi, ja se isä managerina ei monesti ole paras vaihtoehto. Kyllä, ja tähänkin voi sanoa, että niinku työhallarit käteen ja tekemään, että niinku toistojen kautta. Tekemään. Ei muuta kuin ensi kertaa. Ensi kertaa, moro. Urheilijayrittäjyyden ytimessä.